Joo, no niin, huomenta vaan. Juu, huomenta vaan, tässä ollaan kahvinlaittoa menossa. Ja kauhea krapula. Tässä on hirveä krapula. Mä kohta loppuu tästä HD GoProsta akkukin, mutta ei se mitään. Otetaan sitä äkkiä tähän väliin. Helpotusta. Joo, tänään ei voikka hirveästi ryyppää. Mun täytyy huomenna olla 3 syömässä. Mun äiti pyysi, että 3 syömään, niin ei voi hirveästi ryyppää. Joo. Kyllä, me jatketaan tästä VT:n kanssa kattelemista ja meillä olisi leffana Äkkiä Anttolasta. Joo. Tällästä. Kyllä me tästä jatketaan. Joo. Ja ulkona sataa vettä. Joo, tästä näihin kuvia tunnelmiin. Mä laitan kahvit tulee ja näihin kuvia tunnelmiin.